Moi. Moi. Kummalla puolella sä olit? Mä olin puulla. Kuten edellisessä jaksossa lupasin. The Australian will be available for pickup in 45 seconds. Kyllä on hyvä mukaan alkaa edistää. Ai vitsi, joku ampuu mua raketulla. Väsyttävä. Ja eilen tuli nettipelistä laikkaa täällä. The Australian will be available for pickup in 3, 2, 1. Alert! The enemy has taken the Australian! Sitten jos... Mä saanko saavutuksen? Niin joku kokeilu. Joku poltti, mutta okei. Hei, onko tuolla... Joo. Mä löysin vähän aikaa. Päivää! Lääkintämies ei nyt auta. Medikki. Jäädyin. Löysitkö sä tuon pikkupojan paukkuraudan? Pikkupojan paukkuraudan. En mä sitä löysin. Mä löysin ne viitari ja tikan. Ai joo. Joku illalla. Hyvä. Olisiko vedetty tää rauta täällä vähän? Vai tänne kun muu. Sori tästä väsymyksestä ja varmaan noita kierrätettä. Silleen voi tuolla voisi käydä. Let's go. Taisin vetää sitä jonkin luolakonteen video. Miten Leona sulla meni päivä? En nyt tiedä. Siitä henkilöä. Tuolla on tommonen sentrikoni. Okay. Onko sulla mulle tää latausalaattos? Oi vitsi. Joku ampuu ihan tuhkaks. Onko sulla muuten latausalaattos? Ei oo. Oikein mitään sentyä. Tässä on mulla aina kautta. Et mulla on toi sniperin. Niin se latausalaattos. Se kohta myös voi. Vaihtaa vaikka Welli seurat, koska se on pareista. Joo, mennään sinne. Sitten kun hyppää korkealle, niin korkealle, niin sitten vetää helaa sulta. Kaikki ampuu mun haulukon selkään. Mäkin annan sen tuon Lodge and Loadin. Mä luulen, että se on
Ootko laittanut tänä päivänä mitään esille? Mä en ole laittanut vieläkään mitään. Okei. Ootko nää? Mä. Mä olisin tosi onnellinen, jos mä laittaisin lataus ja laattos. Ei Turmine kai jaksa mennä. Joo, ei mennä Turmine. On pelannut siellä nyt paljon. Menit sä pois täältä? Joo, meni. Sä voit liittyä muhun. Joo, mä elän vähän. Joo. Aloittaako demomiehillä? Mennään sinne isolle ovelle. Vaiku ois. Mä oon Welli. Niin, mutta mennään sinne. Sinne. Mikäs paikka on? Enemmän. Miksi kaikki aina kun mä menen jollekin puolelle, niin mitkä pitää olla just paras? No niin. Demo Tuli mä... 2 Joonas. 24 liittyy meni Joonas. 24 liittyy meni. Kyllä. Tuli 2. Ei kummalla oo. Fail. Hyvä, mä kiitos sinne. Hävittiin justiinsa tää, mutta... Ota Ja mä menin jonnekin piiloon, kun mä pääsin ikinä pois. Demo menille. Ota demo menille. Joo, mä menin jonnekin piiloon, mä näin enää. Nähtiin. Naamapompi on hyvä, että tää tekee niin paljon tärkeää. Tai mikä mun nimi nyt olikaan? Tahmapommi heitä. Joo. Kyllä mulla on naamapompia, niin mikä käyttää Mikä laski? Oo. Niin 5/5 laskee tämmönen. Sit tyhmä Solder vaan ampumaan raketin. Niin se on hyvä. Itsekin omistan sen. Mäkin omistan, mä omistan kans 2. Niin. Mulla oli ennen tää raketti, niin tää ei Itse asiassa mitä? Ok. mä tappoin 2 yhdellä tapana. Kiva. Mäkin kerättää mustaa laatikkoa tällä Soldierilla. Joo, kato joku noita puskan pätkiä. Ei, mulla on. Eikö ookin hyvää muuten? On. Ai au! Näin pääsee vihollinen meistä sinne päin. Laita 2 pommia ja niin. No se olis paljon. Ei näin, tästä tuli vähän tää. Ei muuta kuin siitä. Mm. Silloin. Eat my dog. Ei vitsi. Oh, mä menin jotain. Juhlevaksi tämäkin heitin. We have crossed the enemy intelligence. Ja se olis pain. No mitä hittoa? Älä käy tätä ollapuolia. Tätä on huono. Oh, Sinne vaan granaatti on. mä vaan tapoin jonkun tyyppiä. No oikeesti, miksi mä ei ikinä kuole? Intim. Ärsyttääkö? Mikä? Ärsyttää. Mikä? No, ei. Pikkusen sun.